Moi! Olen tutkiskellut asioita, lueskellut monia hyödyllisiä kirjoja Raamatun ohessa ja olen järkyttynyt, kun olen tullut huomaamaan, oivaltamaan, että me olemme kristikansana hyvin pitkälti unohtaneet, mikä on se kristinuskon, se meidän pelastuksen, se tarkoitus, mikä on se syy, miksi meidät on pelastettu ja mitä varten, että usein nykyään on valitettavan laajalle levinnyt se, mistä olen aiemmissakin videoissa puhunut, että ei meidän tarvitse muuttua. Että jos me ajatellaan, että parannus ei koske meitä, me ollaan jo niin pyhiä, me ei enää palvella Kristusta. Koska jos me palveltaisiin Kristusta, me haluttaisiin elää parannuksessa joka päivä. Me haluttaisiin vaeltaa yhä enemmän, tulla tuntea Kristusta, kasvaa hänen kaltaisuuteen, olla hänelle kuuliaisia, nöyrtyä totuuden kuuliaisuuteen. Jos Jumala voi nöyryyttää jopa mun kaltaisen entisen ääriöykkärin ja totuuden vihollisen, kyllä se on mahdollista muillekin, kun me vain suostutaan antaa pelastaa itsemme tästä nurjasta sukukunnasta. Onneksi ne öykkäröintivaiheet ei ole myöskään turhia, mutta jos me jäädään tähän tilanteeseen, mikä täällä nyt kristikansassa on, että me tehdään mitä halutaan ja rakennetaan omia valtakuntia Jumalan huoneisiin, tämä on maailmanlaajuinen ilmiö ja miten paljon se on saanut tuhoa aikaan, miten vietävästi se on rikkonut ihmisiä, kun ihmiset on rakentanut omia valtakuntiaan Jeesuksen nimessä ja vanginneet sieluja omaan mielivaltaan, epäterveisiin ilmiöihin, siis riivaajien valtakuntaan käytännössä. Koska jos me se oma ego korotetaan, se on sama kuin me annettaisiin valheen isälle valta hallita meidän kautta ihmisiä. Mä elin siinä aikaisemmin. Mä olin ekotyranni. Mä kuvittelin, että se on mun oma tahto, mitä mä teen. Mä kuvittelin, että mä hallitsen niitä pimeyden henkiä. Mutta ei mennyt kovin kauan, kun mä tulin huomaamaan, että matto viekö. Mähän on se, jota hallitaan. Musta tuli saatana sätkynukke, kun mä elin itse petoksessa. Mitä syvemmälle valheessa menee, sitä enemmän sielu alkaa muistuttaa isänsä kuvaa. Ja me aletaan tehdä niitä isämme tekoja, ei taivaallisen isän, vaan valheen isän. Koska se, jota me palvellaan, sen tekoja me tehdään. Jos me Kristusta palvelemme, meidän tulee vaeltaa niin kuin hän vaelsi. Ja olla tässä maailmassa sellaisia kuin hän oli. Hän tekee meistä hyvää työtään. Hän tekee meistä tahtonsa mukaisia palvelijoita, jos me vaan suostutaan mielenmuutokseen. Jos me ajatellaan, että ei parannus meitä koske. Me ollaan niin pyhiä, että kun tultiin uskoon, niin siitä lähtien oltu niin hurskaita, että se oli that's it. Ei enää parannusta. Ikään kuin pelastus riittäisi, mutta sitten se mielenmuutos. Ei tarvitse kasvaa, ei tarvitse kohdata itseään, ei tarvitse tuoda valoon niitä linnoituksia, ajatusvääristymiä, ei tarvitse purkaa niitä valheen rakennelmia oman mielen sisältä, jotta Kristuksen mieli meissä voisi saada sijaa. Jos nämä valheelliset linnoitukset, joista meistä yksikään ei ole vapaa, me ollaan kaikki, me on ehdollistettu vaikka minkälaisiin vääristyneisiin ajatusmalleihin ja uskomuksiin ja itsepetoksen rakennelmiin. Tämä maailma tekee niin meille jo ennen uskoontuloa. Jos me uskoontulon jälkeen jätetään nämä asiat käsittelemättä, ei tuoda niitä valkeuteen, ei ole ihme, että kristikansassa vallitsee sellainen synnin valta, että siellä on salaisia syntejä, eletään kahlittuna. Ja vitsi, nämä sielut kärsii siitä.
Moni haluaisi palvella Kristusta, moni rakastaa Kristusta, haluaisi elää hänelle kuuliaisena. Mutta synnin valta, se on sitonut vaikka kuinka monia meistä elämään synnissä. Vaikkei me haluttaisi. Se on orjuutta, josta Kristus meidät voi vapauttaa. Juuri nämä valheelliset ajatusvääristymät, ne antaa meissä sijaa valheelle ja synnille. Siksi ne pukeutuu meidän omiksi ajatuksiksi. Siksi ne eksyttää meidät puolustamaan jopa Jeesuksen nimessä. Ja Jeesuksen veri muuttuukin suojaksi näitä valhelinnoituksia, ekovankiloita kohtaan. Ikään kuin, että Kristus on meidät jo täysin puhdistanut ja meidän ei tarvitse näitä epämiellyttäviä asioita ja vinoutumia tuoda päivänvalkeuteen, koska Jeesuksen veri muka pyhittää ne. Et se ei olekaan niin, että Kristus meidät vapauttaa ja Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Ei, me aletaan peittelemään niitä syntejä, me aletaan kieltämään omat vinoutumat. Me aletaan kieltää se, että ei meissä ole mitään vikaa ja kielletään, ei me olla itsekkäitä. Mut jos me kielletään se ilmeinen tosiasia, että meillä jokaisella on suuri riski äityä vinoutumaan narsistiseksi, koska jos me valheessa elämme, valhe vääristää meitä ja se riski on meistä jokaisella. Siksi siitä on tärkeää puhua, koska jos se kielletään, se pahenee. Sitä enemmän alkaa ne vinoutuneet, vääristyneet piirteet saada valtaa, mitä itsepintaisemmin kieltää ne. Totuus vapauttaa, vaikka se sattuu ja murtaa valheen vallan, se vapauttaa niistä vääristymistä. Olen kiitollinen, että sain olla vääristynyt paskiainen ja sitten sain tulla kokemaan sen, kuinka Kristus voi vapauttaa äärivääristymistäkin ihmisen aidoksi itsekseen. Se on ihmeellistä. Ei tällaista muutosta kukaan ihminen voi saada aikaan. Se on Jumalan työ. Ja hän voi tehdä sen ihan kelle tahansa. Siksi mä kävin syvällä, siksi mä vääristyin pahasti, siksi mä elin läpi helvetistä toiseen, jotta voisin olla elävä todistus Jumalan armon suuruudesta, totuuden kohtaamisen vapauttavasta voimasta niille ääritapauksillekin. Koska jos jopa ne ääritapaukset voi vapautua mielen uudistuksen kautta kasvamaan tuntee Kristuksen ja vapautumaan saatanan vallasta, se on mahdollista ihan kelle vaan. Jopa niille kunnon kansalaisille, jotka ajattelevat olevansa niin hyviä, että eihän nämä asiat meitä koske, eihän myö tarvita parannusta, eihän myö tarvita mitään Kristusta, eihän myö tarvita armoakaan. Valitettavasti tällainen ajatusmalli on jopa kristikansassa, mikä on sama kuin ajattelisi, että evankeliumi on turhaa, me ei tarvita parannusta. Kun me jätetään parannus väliin, evankeliumin voima meissä kuolee, usko kuolee. Ilman Kristusta meidän usko ei ole kuin turhanpäiväistä teatteria. Jos me jätetään parannus väliin, me ei anneta Kristukselle sijaa meidän sydämeen. Hän ei saa tehdä hyvää työtään meistä, kun me jäädään uppiniskaisesti pyhittämään oma ylpeytemme. Kun me jäädään oma vanhurskauden viitta hulmuten hurskastelemaan ja uskomaan, että me oman vanhurskautemme varassa voisimme pelastua, vaikka me tiedämme, että tuo saastainen vaate kadottaa meidät, jos me emme luovu siitä. Kristuksen armo, Kristuksen lahja, vanhurskaus, se on niin paljon parempi ja siis eläväksi tekevää armoa, totuutta. Kristus meissä on kirkkauden toivo. Se oma vanhurskaus on vain kätkettyä pimeyttä, joka pukeutuu näennäisvalkeuteen, mutta todellisuudessa se ei kärsi kohdata valkeutta, se ei kärsi kuulla totuuden ja toimen puhetta, eikä se kärsi kuulla myöskään hyvän paimenen ääntä. Se ajattelee, että mä oon oikeassa, mutta jos totuus
tulee lähelle, paljastaa sen ristiriidan, että nyt on menty pieleen, niin siitähän loukkaannutaan. Ei nöyrytä totuuden kuuliaisuuteen. Ja tämä on pyhää paatumusta, kun homma menee syntipukkisirkuksen tasolle, että jotta voidaan se pyhä illuusio, kulissiteatteri pitää yllä, aletaan tappaa eläviä todistuksia salaa valheen sanoilla, vääristellään irvikuvaksi niitä, joiden elämä todistaa liian paljon Kristuksesta, joiden elämä todistaa liian paljon siitä, että okei, me ollaan vielä kahleissamme, me voitais vielä tulla kuolemasta elämään, mutta me ei kärsitä nöyrtyä. Se on valheen eksytys ja se on vahingollista meille jokaiselle. Ei kenen meistä oma tahto mukaan haluaisi pimentää oman sydämensä niin, että ei tulisi tuntemaan totuuden valkeutta, ei voisi vapautua valheen vallasta. Kuka meistä oikeasti tahtoisi niin pitkälle mennä, että oltaisiin valmiita jopa uhraamaan lähimmäisiä näkymättömissä syntipukkinamme viskaamalla oma pimeys toisen niskaan, syyttämällä syytöntä siitä, mitä me itse emme tahdo tunnustaa. Kuka meistä haluaisi oikeasti tehdä niin? Ei se ole meidän tahto. Se on valheen tahto. Se haluaa varastaa, tappaa, tuhota, orjuutta ja vangita meistä jokaisen. Varsinkin Jumalan lapset ovat sen kohteena, jos me ei oteta huomioon sitä, että oikeasti, jos me ei valvota ja vaelleta lähellä Kristusta, me ollaan helppo kohde valheen valloille. Me on helppo eksyä, jos me aletaan öykkäröimään uppiniskaisesti ja kuvitellaan olevamme jo niin pyhiä, että meidän ei tarvitse enää tehdä parannusta, eikä tarvitse nöyrtyä, eikä tarvitse kohdata itseään rehellisesti voidaksemme elää, eikä tarvitse olla kuuliainen totuudelle, ei tarvitse tulla tuntemaan rakkautta totuuteen, jotta voisimme pelastua. Nämä on niin hienovaraisesti kätketty hyviin, hurskaisiin, aikeisiin ja kristillisiin hyveisiin, mutta ne turmelee meitä, ne turmelee seurakuntia. Ne eksyttää meidät häpäisemään Jumalan nimen, ne eksyttää meidät kääntämään evankeliumin ylösalaisin. Ne eksyttää meitä vaihtamaan elävän uskon kuolleeseen uskoon ja tekemään hurskaudesta teatteria, jotta meistä kukaan ei voisi vapautua eikä pelastua iankaikkiseen elämään. Ihmiset ei ole vihollisia. Valhe on vihollinen. Siitä valheesta mä varoitan ja kutsun Kristuksen luokse. Miten kauas me ollaan ajauduttu? Me ollaan ajauduttu tosi kauas Jeesuksesta. Se, että me eletään niin kuin itse halutaan, eikä välitetä Jumalan sanasta, ei välitetä kohdata itseämme, vaan mennään niin kuin itse halutaan ja hallitaan salaa Herrana seurakuntia ja kuvitellaan, että lähimmäinen on väline ja käyttöpalvelu. Ei arvostettava yksilö, jolla on oikeus rajoihin. Onneksi kaikki ei ajattele näin, mutta valitettavan laajalle tällainen nurinkurinen evankeliumi on jo päässyt leviämään, juuri koska hyssyttely pitää sen salassa. Tiivis matto, jonka alle lakaistaan ne kipeät totuudet ja annetaan vaan homma vääristyä ja vääristyä. Ja sitten jos joku tuo niitä vääristymiä päivänvaloon ja yrittää varoittaa, että voitaisiin korjata kurssia, no sitten hänestä tehdään ongelmaa. Se, joka paljastaa ongelman, on ongelma, ei itse ongelma, vaan sitä aletaan suojella kuin kalleinta aarretta, sitä pyhitettyä piilopahuutta ja pimeyttä, joka siellä maton alla elää. Kaikki se, mitä me ei kohdata, vaan maton alle lakaistaan, se meitä hallitsee, se saa meitä toimimaan tavalla, jota me ei haluttaisi. Kun me tuodaan valkeuteen ne hirvittävät asiat itsessämme, omat vääryydet ja kaikki se lakaistu paska,
me vapaudutaan sen vallasta. Ekotyranni kuolee, aito ihminen pääsee elämään. Mielenmuutos voi alkaa, kun me nöyrytään ylpeydestämme ja tunnustetaan totuus. Valhe on meidät eksyttänyt vihaamaan sitä totuutta, joka meidät voisi vapauttaa. Se on pahimpia vihollisen valheita. Se saa meidät sydämen pohjasta vihaamaan itsemme rehellistä kohtaamista. Juuri ne totuudet, joita me kaikkein eniten vihataan ja vastustetaan ja torjutaan ja vääristellään, ne on ne, mitkä meidät vapauttaisi, jos me kohdattaisiin ne ja tunnustettaisiin, tuotaisiin valoon. Se on paha eksytys, joka voi saada meidät pahimmillaan paatumaan niin, että me ei enää haluta edes kääntyä, vaan mennään mukavassa valheessa kadotukseen. Se on äärimmäisen vaarallista, enkä toivoisi yhdellekään sellaista kohtaloa. Kumpa yksikään ei menisi mukavassa itsepetoksen vankilassa, hukuttaisi elämäänsä vielä Jumalan huoneessa. Se on murheellista, että siellä, missä tulisi olla rakkaus totuuteen, voikin olla aivan jotain muuta, totuuden vääristelyä ja ihmisten orjuuttamista ja äärimmäistä itsepetosta, koska mitä pidempään lakaistaan, sitä äärimmäisemmäksi valhe menee. Ja sitä enemmän tarvii kiillottaa niitä kulisseja, sitä enemmän pitää teeskennellä, sitä enemmän pitää valehdella, sitä enemmän pitää lakaista. Sitä enemmän pitää yrittää ylläpitää illuusio siitä, että me ollaan hyviä ihmisiä, ei meissä ole mitään vikaa, ei meissä ole mitään ongelmaa. Vaikka todellisuus, just tuo hemmeti hyvän ihmisen illuusio, tuo meidän tekopyhyyden turvaliiviteatteri, se on mikä meitä turmelee. Jo kauan sitten olemme nähneet historiassa, kuinka on hirmuteot pystytty oikeuttamaan juuri tuolla. Pyhitetään se oma hyvyys, ajatella, että ollaan niin hyvällä asialla, ollaan niin hyviä ihmisiä, että ei me tehdä mitään pahaa, vaikka tapetaan niitä eläviä todistuksia ja väännetään kieroon lähimmäisiä ja estetään sieluja palvelemasta Jumalaa. Se on vaarallista nykyaikana, mikä on tämä pyhitetty piilopahuus, laittomuuden lakaisuvaikutus. Se on ehkä pahinta pahuutta, mitä mä oon koskaan kokenut. Mä oon itse elänyt laittomuuden harjoittajana ja tehnyt monenlaisia kauhistuksia. Tuo pyhitetty piilopahuus, se on ehkä niistä kaikkein pahinta, mitä mä oon kokenut, koska se tehdään Jeesuksen nimessä. Se tehdään näkymättömissä, hurskaiden sanojen rivien välistä. Viattomaan uhrikaapuun verhoutuneena voidaan jopa syödä ihmisiä elävältä. Voidaan hukuttaa toisia siihen passiivipaskaan, mitä me ei tahdota itse kohdata, ja näin me uhrataan lähimmäisiä sijaiskärsijänä omalle itsepetoksen alttarille. Se ei ole hyödyllistä. Ja kun tällaista tapahtuu kristillisyyden nimissä ja tällainen orjuuden ies vääristetään vielä, että tämä on sun tehtävä, joo sun tehtävä on siis niin kuin kantaa taakkanas kohtaamatonta epäjumalaa ja kuolla toisen sijaiskärsijänä, antaa riistää itsesi vaikka elävältä. Tai sitten toinen, sun pitää alistua Jeesuksen nimessä laittomuuden kynnysmattoilemaan, hävetä omaa olemassaoloasi, olla näkymätön, olematon, epäillä itseäsi, suostua ahtautumaan niihin toisten määrittelemiin muotteihin, jotka tappavat sinun aitoutesi, eivätkä missään nimessä salli sinun elää todeksi sitä uskoa, joka tekee autuaaksi. Jos me eksytään pois Kristuksesta, ei ole ihme, että meidän hurskaus vääristyy. Nykyaikana matto on peittänyt evankeliumin valkeuden niin, että hurskaus on kääntynyt niin nurinkuriseksi, että sitä jopa jumalattomat kauhistuvat. Sitä jopa uskosta osattomat järkyttyneenä ihmettelevät, kuinka tuollaista voi olla edes olemassa.
miten mitään noin hirvittävää voidaan tehdä Jeesuksen nimessä. Miten rakkauden nimissä voidaan oikeuttaa sellaisia hirmutekoja. Miten voi rakkaus muka oikeuttaa orjuuttaa toisia, kieltää lähimmäiseltä terveen itsesuojelun ja terveet rajat. Yksinäisyydessä ajan vieton levon kieltäminen. Ikään kuin että lähimmäinen on orja, joka ei saa edes viettää kahden kesken aikaa Kristuksen kanssa. Ei saisi mennä lepoon, kun Jeesus kutsuu lepäämään, vaan pitäisi toimia omaa hyvinvointiaan vastaan ja elää sodassa omaa kehoaan vastaan. Kehon viestit pitäisi kieltää. Se on muka itsekyyttä, jossa tunnistat sun kehon viestit ja pyrit vaalimaan sun hyvinvointia. Pidät kiinni terveistä rajoista, jotta voisit elää täysipainoista elämää ja antaa parasta itsestäsi toisille. Uupuneesta hermorauniosta ei ole antamaan toisille mitään, mutta kun on terveet rajat kunnossa ja huolehtii siitä, että on lepoa myös elämässä ja pitää sielua kuljettavan aluksen hyvinvointia kunnossa, jotta Jumala voisi vaikuttaa hyvän tahtonsa toteutumista. Se on muka itsekkyyden synti. Mitä mattoa? Tämä on mennyt ihan hulluksi tämä hurskaus nykypäivänä. Kuinka voi vääntyä niin kieroon, että ilmeiset totuudet ja tosiasiat, jopa niin kuin terveen järjen mukaiset asiat, väännetään nurin, kielletään ja suvaitaan antikristillisiä ajatusmalleja hurskauden nimissä. Ja ne on täällä levinnyt niin kauan, että me uskotaan että ne on ihan normaaleja. Ikään kuin olisi ihan normaalia, että eletään vieraantuneena Jumalan elämästä. Ikään kuin olisi ihan normaalia, että me emme halua tehdä parannusta ja me emme tahdo totella Kristusta. Ikään kuin olisi ihan normaalia, että me halveksitaan lähimmäisiämme ja orjuutetaan heitä salaa palvelemaan itseämme. Ikään kuin olisi ihan normaalia, että me kadehditaan ja vallataan toisten tehtäviä, jos alkaa liian eläväksi homma mennä. Juuri tämä antikristillinen henki, se vihaa elämää, se pyrkii estämään seurakunnan ennallistamisen, se pyrkii estämään vangittujen sielujen vapauttamisen, se vihaa ihmisiä sydämensä pohjasta ja juuri se halveksunta, jota se meihin eksyttää, se hurskas halveksunta, jolla me toisia halveksitaan. Se on just sitä puritaanista euforista misantropiaa, joka tuli mulle varsin tutuksi okkultismin orjuudessa. Ja kun tällainen meininki pääsee seurakuntaan, että hurskaasti halveksitaan toisia, niitä joita tulisi rakastaa. Katsotaan nenän vartta pitkin ja ylimielisesti tuomitaan heitä syylliseksi siihen, mitä itse tehdään. Koska niin kauan kun me vaelletaan kohtaamattomuudessa ja kielletään omat syntimme ja oma sydämemme turmeltuneisuus, me projekteerataan se toisiin. Me tuomitaan toisia syypääksi siitä, mitä me itse tehdään ja kuvitellaan, että me eletään armosta, vaikka noudatetaan veljen syyttäjän virkaa. Eihän armahdettu tarvitse syyttää toisia. Armahdettu tuomitsee itsensä ja vapautuu armahtamaan toisia. Se on aivan eri asenne kuin se, että ollaan tuomitsemassa toisia. Ja siinäkin on tehtävä tärkeä ero, mitä on terve totuudenmukainen varoittaminen, että varoitetaan eksytyksistä, kuin se, että ollaan tuomitsemassa ihmisiä. Kuten varmaan huomaatte, minä en ole puhunut tässä kenestäkään ihmisestä, vaan turmiollisista ilmiöistä, jotka tuhoavat ihmisiä. Ja se on aivan eri asenne kuin se, että ollaan tuomitsemassa toisia. Se, että puhutaan niistä vääristymistä, ei ole toisten tuomitsemista, vaan se on vapauteen kutsumista. Ei ole syytä osoittaa sormella muuta kuin valheen isää, joka meitä eksyttää. Jos me armosta elämme, me katsomme toisia armollisin silmin. Ei meillä ole silloin tarvetta halveksia toisia. Me aletaan rakastaa heitä. Kun me ollaan saatu kokea anteeksianto, me halutaan antaa itsekin anteeksi. Kun me ollaan saatu tulla tunteen, mitä on Jumalan rakkaus meitä kohtaan,
aletaan osoittaa sitä toisiakin kohtaan. Jos me uskotaan, että hurskas rakkaudettomuus ja itsekkyys on nykyään niin kuin normaalia, että kristityn tulisi vaeltaa muuttumattoman mielensä vankina, se ei ole normaalia. Kristus kutsuu meitä mielen uudistukseen. Jos me pelastuksemme aikana saman tien tultaisi täydellisiksi ja pyhiksi ja meissä ei olisi enää mitään parantamisen tarvetta. Miksi Jeesus varoittaa meitä eksytyksistä se Raamatussa? Miksi apostolit varoittamalla varoittaa meitä eksytyksistä ja kutsuu valvomaan, vaeltamaan mielen uudistuksessa, pukeutumaan uuteen Jumalan kuvan mukaan luotuun uuteen luomukseen, laittamaan pois se vanha ihminen, joka turmelee itsensä turmiollisilla teoillaan. Jos me jätetään tämä meidän vanha luonto valtaan ja puetaan se hurskauden viittaan, silloin me tehdään hurskaudesta turmion teatteria, joka tappaa sielumme ja tappaa ympärillä olevien sieluja. Mitä itsepintaisemmin me niitä kulisseja kiillotamme ja peittelemme pimeyden tekoja maton alle ja uhraamme syntipukkeja, sitä vaarallisemmin me olemme menossa yhä syvemmälle ja syvemmälle sinne syväpäätyyn, jonne ei kannattaisi kenenkään mennä. Se on suurta Jumalan armoa, että sieltä voi vapautua. Älköön yksikään jääkö tekopyhyyden turvaliiviteatteriin. Se on nykyajan innovaatio, jossa se meidän katumaton vanha luonto pukeutuu muotojumalisuuteen. Tekopyhyyden turvaliivit, tehokas suoja totuuden valkeutta vastaan. Älä vaan kohtaa, älä vaan käsittele, älä vaan vapaudu siitä, mikä sua hallitsee. Pue se pyhyyteen, niin sä pärjäät ja pääset helpommalla. Mutta mikä on se loppu? Se ei tule ole taivas. Siksi tässä pahassa ajassa tarvitaan herättelyä. Tässä pahassa ajassa tarvitaan niitä, että uskaltaa puhua totuuden ja toimen sanoja, vaikka ne on kovia sanoja. Ne tulee sydämestä ja rakkaudessa. Hätäsieluista ei salli vaieta. Vaikka mun oma luonto pistää vastaan. Se rakkaus, jonka mä oon saanut tulla tuntemaan. Mä en voi jättää varoittamatta siitä, mitä mä oon nähnyt ja kokenut. Ja mä en haluaisi yhdenkään rakkaan sielun jäävän vangiksi valheeseen. Herääminen on mahdollista. Kääntyminen on mahdollista. Jumalan armo on suuri. Hän voi kääntää meidän pahimmatkin kämmäilyt ja eksymykset kunniakseen, jos me vaan lakataan pettämästä itseämme ja tuodaan ne valkeuteen. Jeesus on ilolla, hän tahtoo jokaisen meistä ottaa vastaan. Jopa mun kaltaisen hulluttelijan hän otti vastaan. Joten ei ole yhtäkään, joka olisi liian vaikea tapaus hälle. Kristus voi vapauttaa, jos me vaan suostutaan. Palaan asiaan. Amen. Jeesuksen nimeen.